Yo, what's up guys, Ek here. ESL22 winter, 6,000 euros for the first place finisher, plus a guaranteed spot in the grand final to compete for additional 10,000 euros. ESL is the biggest NHL 6v6 league out there for Europeans. There's 255 teams competing in the ESL this season. 5 divisions, we play in the highest one. In this video, highlights from our quarterfinal and semifinal matchups. Keskelle näytti. No niin. Puha erikoinen. Kato. Hyvä. Ja nice. Se on siellä. Nice. Vaita vaan alas. Oh, down. Nice. Let's go. Yes. Pissakka. Älä viin. Nero on toinen aalto, kattokaa. Oikealta, olisiko Ekille ja siitä Teemu? Joo. Oikea se ylänurkkaan. No nais. Teemu Barbari! Oh vittu, sanokaa Tamiksi. Tämä on meidän peli, me on vittu. Juu, niin. Drive päällä. Jalostu. Hieno, mukana. Oi. On se Hase. En oo katsellut mun puukäsiä koko pelin vittu ja sitten tulee Joonas kaudella. Nice tehty yhden. Easy easy. Kuljeta! On se Tammen pääru. Mä perinteinen. Oi. Vittu saan. Ei vittu. Vittu saan. Pois. Emme. Mitä vittu kun käännös saa? Nyt herran. Easy win, tai olis vaikeemmin. Mä ymmärrän miten me ollaan voitettu kaikki kolme tämmöstä vitun ripulipeliä. Let's finish and push today. No. Anneta niille mitä. Kuno killer game 4. Ei herra jumala. Me on vitun ripullinen häkki. Yks kuti. No, toinen riittää. Se on. Paka. Vittu, sori. Just. Oi! Risto Järvi, mitä ratkee? Euroopra sentteri tuli ja napas karkin pois. Nytähän se kuvio. Menkää. Okei. Okay. Eki mulle ja menkää luukulle. Tulee pakotus. Se on häkissä. Ei oo. Ai! No käy se läiki! Nosta. Joo. Ui vittu. Poso. Noniin. Mitä vittua mä olen? Se on vittu mahdollista. Let's forget that and get the next one. Come on boys. Läpi. Hienoa! Oi. Vittu saatiin ihan vittu hyvä pelaamaan. Vittu playoffin maalipörssin voittaja. On se härkä. Vittu samplee magervi. Vielä. Valtako. Ja maa. Kyllä vanti. Hamaa. Kitä? No eikä siinä sitten. Eskel. Pois. Ei vittu. Martti saa alueelta veksi. Onks mä kultakypärä nyt? Totta! En mä oo ehkä ei mulla mitään joo. Mä oon ainakin nollilla äsken. Sä oon aika Joonaksen potta päähän. Ei vittu nyt oikein. Jaano. Nice! Kulta Hose. Nice. Patti on auki.
vittu. Mitään kyllä määrin längeistä. Voi. Se. Osa. Ei. Okay. Nothing you can do. Pääsen. Se oikeesti tää kiekko jää tohon elämään. Ei mitä vittua. Ei jumalauta. McSavin to left, one back by Loimu, one timer, they score! Go all the way back down, McSavin plays it, turns it over, and they score! And for them, a phenomenal game from their netminder, as a one-timer there, they score! Knocked loose. The last moment, Sebby Larsson tried to hold up, shot scores! Sebby Larsson, shot scores! The back of the net, here's Playmaker, flying, poke check, puck still loose! And a penalty's called. It will be a penalty shot. And all alone on the penalty shot. He scores! Too much. They're back in control. 2 minutes to play. Here in regulation. Playmaker, bit of space, loose puck, and it's in! Two. They have to keep Afe high in the zone. Playmaker scores on the backhand. Nice. Vedä, nice. Hyvä. Oi, nice. Sama. Sitä karvasta. Sama, sama. Väärin. Ei vittu. Nais. Mitä? Eikö hyvä? Niin se hyvin. Mikäs? Nyt on hyvin nää vikat pelit.